tullessaan. Oi, no niin. Hyppää. Hyppää, terve koira. Vielä uudestaan. Oota, Pena. Tai se seisoo silleen. Seiso. Juuri. Jeppe. Katsotaan, meillä on Suomen hienoimmat villasukat. Reikäiset semmoset. Hei, mä voin, kun mulla on tää kamera. Otas se sit. Sitten mulla on maailman hienoimmat kengät. Mitä mennä? Onks tässä manuaali vai automaatti? Ei kopi tähän. Onks tässä automaatti käyttänyt? Automaatti. Jeppe homma. Noin. Let's go. Party. Kuvataan musta näin lähiöllä. Lähiöllä kujaa. Siis kattokaa mikä betonihelvetti tää on. Oikeesti. Ei tällaista ole muualla kuin Mäntsälän Mustasmäessä. Sit vittu talvella veneet vittu parkkipaikoilla ja kaikkea vittu. Kato näitä autoja. Tämmösiä vittu perseitä. Tommosia taloja ja hiekkalaatikoita ja tällaisia ihme-ihmisiä. Ai vittu mikä vielä kuuluu. Mikä se oli? Ja huuja siellä kuuluisa kiskala. Juoppojen peruspleis. On ollut mäkin monta kertaa. Tuolla on piippu. Siellä kaikki on dokaa. Tonne on jos kiven ja mut. Ui vittu! Me tehdään Frameblaster. Se on ekana vihreä. Mä en oo eka edes. Mä en oo koskaan edes näin. Ei, mulla on vihreä. Eli se on näin kirjoittaa. Se on Apple. Sitten mä... Nyt se on jossain jätöpassa. Tää pitää silleen, ettei päätele naamaa. No niin, annetaan. What the fuck? Oh. Kuinka vittu? Jäin sulla sitä tehdä. Ei tohti kyllä yhtään hyvää. Höpätään oikein. Joo. Sitten. Meillä on vielä. Älä. Näkyykö ei se vuorotaan tämä. Mutta on raspberry. Eikä saa sinua pahaa. Nyt vedetään ne lopussa vaan. Hei viitu, se katsotaan. Tällä näin. Joo. Ei se ollut edes paha. Sulla on omenat teille kuulemma kirpeet sitten. No. Nää tämmöistä jotain vastaan tehtiin. Ei kun kirpeet.
Mitä me syötiin pienellä? Nyt mennään. Minkä vedettiin vittu konttorissa 9 samaan aikaan? En mä halunnut. Ota joku mihin mä valoksen. Mä haluun juua sen jälkeen. Ota joku just. Mä avaan näitä teitä. Eli tässä on 2 lemonia, sit 1 watermelon. Eikö watermelon on parhaampi? Ja blueberry. Tää pantiin. Mulla on 2 näistä. Ei näitä saa auki. Kun on tekosyy. Naa. Mä en oo. Kuuma. Nää rupes kuumottaa nää kaikki. Siellä on näitä pauhuja. No tuolla leikata. Ai tuolla leikata. Nyt ne on ihan tahmaisia kun ne oli mun käsissä. Apo. Noniin. Näitä on 4 pakka. Ai yhteen. Hyi helvetti. Hyi helvetti. Hyi vittu. Ei oikeesti, älkää kokeilko. Ei. Ihan paskaa, mä en kestä tommosia yhtään. Yks vetää liian. Hyi helvetti. Kolme munaa, se on punainen. Hyi vittu, joo älkää. Tää nyt ei ollut yhtään hyvä. No ei ollu. Vedetäänkö vähän annoin sitä? Vittu tää kirveellä. Ei tää kirveellä. On vedetty kunnolla tää. Joo, eiköhän tää ollut tässä. Tää Brain Blasters! Tehtiin pizzaa. Me tehtiin pizzaa. Se on hyvän näköinen. Noi tomatit on hyvän näköisiä. Se on erittäin hyvän näköinen. Pitää limuun ja kaikki eli perfect. Bueno. Ota siitä kuva vielä. Mitä? Eikö mun luemmalle vielä vähän? Lue. Miten hauskaa! Mä haluun kuulla sen saada. Asiaa! Vihdoinkin me näemme Ninniä! No ei oikeastaan. Hän on häijyn ja kerran. Se on jännät paikat. Kani ja Kani kasvilla. Näin meidän Riku 19-20V lukee. Nallepu. Ja jännittävät seikkailut.